onnitellut. Olet löytänyt itsesi Krissin sydän TV:n pari. Nyt tietenkin ihmettelin, että kuka ihme on Krissin sydän, minkä takia hän on avannut YouTubeen oman TV-channelin. No vaikkapa sen takia, että Krissin sydän on taiteilija, kohtuullisen monipuolinen sellainen, ja hänellä on jotain sanottavaa. Ei, minä en halua korostaa itseäni, ei, minä en halua höpöttää sitä, kuinka voi vitsi, mulla on uusi tukka ja komea mekko, koska se ei kiinnosta mua. Mua kiinnostaa enemmän jonkin sortin asiajournalismi. Ja jollain tasolla on hieman konsola tavalla yhdistettynä tähän asiajournalismin linjallaan tehdyt reportaarit erilaisista jutuista. Eli mä en halua korostaa itteeni, mutta jollain tasolla kuitenkin taiteilijankin pitää olla esillä, että joku vaivautuu tulee sen näyttelyihin ja keikoilla ja näin. Mutta mä oon päättänyt ottaa sen linjan tähän Krissin sydän TV-juttuun alusta loppuun asti, että mä en niinkään puhu itsestäni muuta kuin tässä ensimmäisessä klipissä, jotta ihmisen ylipäänsä tietää, että kuka mä oon ja miksi mä nyt oon vaivautunut tällaisen jutun laittaa pystyyn. Vaan mä aion jatkossa aina tuoda asioita, ilmiöitä, muita ihmisiä, bändejä, vaikka mitä esille. Eli Krissin sydän TV:llä tullaan näkemään 2010 vuoden aikana ehdottomasti elämänkirjallisuuden festivaalilta, materiaalia helmikuulta, Vaudeville-putiikin omistajan Petrin haastattelu, jossa hän kertoo Burleskista ja Vaudeville-liikkeestä, ja Lemminpyssyt yhtyeen keikoilta, ja jopa Lemminpyssyt yhtyeen videokuvausten kulissien takaa materiaalia. Ja jatkossa varmaan jotain esimerkiksi Wegfestistä ja veganismista ja tatuointien lävistysten tekemisestä. Ja mulla ei ole tarkoitus todellakaan jatkossa sitten tämän klipin jälkeen olla mitenkään kauheammin äänessä. Haluan tervetuloa toivottaa teidät kaikki Krissin sydän TV:n pariin. Toivottavasti nautitte, ihastutte, vihastutte ja vaikka mitä. Ei muuta kuin kukkuluuraa. Se on cheers. Yeah!